sunnuntai-aamu on valjennut aika aurinkoisena. Ollaan jatkamassa matkaa. Aamutoimet suoritettiin tuossa Skaland Campingissa. Ja sille kämppärille annetaan kyllä ehdoton suositus. Pikkusen kalliimpi kuin moni muu kämppäri, mutta ilmainen suihku ja ilmainen pyykkimahdollisuus. Niin kyllä mielellään. Ja siis se siisteys, mitä tuolla oli, aivan uskomatonta. Pitävät sen tosi siistinä. Aivan älyttömän käytännöllinen ja siisti. Nettivarauksella toimi. Minä siellä oven takana katselin, että miten hän tänne pääsee. Ja siinä oli sitten nettiosoite, josta sen voipi varata. Ja nyt jatketaan matkaa tämmöisessä aurinkoisessa säässä ja ihastellaan noita vuoria. Ne valitettavasti ei varmasti ainakaan tällainen tuulilasin läpi kuvattuna näytä yhtään siltä, miltä ne omin silmin näyttää. Mutta, no niin, ja puska tietenkin ees. Minä olen tämmönen puskien läpikuvaaja ja selvästi muun muassa tuo vuori tuossa, niin onhan mahtava. Kyllä täällä on aivan mielettävä tämä maisema tällä saarella. Tuolla näkyy, tuolla on joku näköalapaikka. On se näköalapaikka. Hei, me mennään sinne. Me mennään tuonne kuvaamaan. Bergsbotten. Pysähdyttiin siis tämmöiselle Bergsbotten näköalapaikalle. Täällä on tehty tämmöiset hienot sillat. Tästä on nähnyt paljon somekuvia. Ihan en nyt ymmärrä, mikä tämän syvänteen tarkoitus on, mutta ei se haittaa, ei mun tarvitse kaikkea ymmärtääkään. Täällä menee vettä. Hei. Nyt nimittäin huimaa taas. Siellä menee ihastuttava puroinen. Tuolta ajettiin just tietä pitkin tänne. Käveleskelen tätä siltaa tuonne toiseen päähän. Tuolla on paljon ihmisiä, niin minä en viitsi heitä kuvata. Mutta tämä silta on niinku tosi tämmönen tukeva ja kätevä. Kiva. Saapa nähdä, pääseekö tuosta parkkipaikalta enää kohta pois, kun siihen tulee niin paljon ihmisiä. Hyvittu, tämä heiluu tämä silta. Aika nättiä. Odotetaan, että tuolta pääsee porukka. Ottavat tuolla hienoja kuvia tuossa päässä. Mennään sitten sinne. Täältä on aika kivat näkymät tuonne vuonolle. Mennäänpä tuosta tuonne nurkkaan. Täällä on laitettu lukkoja, eli tätä on varmaan vähän niin kuin semmoinen lemmensilta. Viikko tämä notkuu. Täällä on tämmöisiä rakkauslukkoja. Ja tämmöiset on maisemat. Aika kiva. Näitä vuoria minä en vaan lakkaa ihastelemasta. Nää on ihan mielettömiä. Mä en oo ikinä nähnyt näin isoja vuoria näin läheltä. No jotenkin nuo yksityiskohdat, mitä tuolla on tuolla kallioissa ja kaikkea, niin no vaan jaksaa hämmentää mua. Sitten kun mä rupean ajattelemaan, että tuokin, mikä näyttää tuolla ihan pikkupuskalta, niin voi olla ihan oikea puu. Että kuinka iso tuo on. Siellä näyttäisi laella ihminen aika pieneltä nyppylältä. Vai en lähde kiipiämään. Tämmönen vielä tässä laiturissa tämmönen niinku korokekohta, jossa pääsee niinku vielä ylempää katteleen. Tuolla kädessä on porukka, niin mä nyt sinne ihan kuvaan, että mä laskee tästä sitten niinku liukumäki sinne. Ja täältä on kohtalaiset maisemat.
mua huimaa ihan älyttömästi taas vaihteeksi, niin kuin korkealla aina. Tuolla menee tie, mitä me tultiin tähän. Ja hypätään tälleen kevyesti noiden ihmisten yli. Ei ihan hypättykään. Ja tuolla se tie tulee. Tuommoista mutkaa. Siinä on pari pyöräilijää, ohitetaan ne. Ja siellä on meidän isäntä ja auto. Ja tuonne päin me ollaan menossa. Tästä lähdetään taas. Tämä oli ihan hieno paikka. Lyhyt pysähys, mutta kannattaa pysähtyä. Tuo maisema on ihan älytön tuolla päässä. Tultiin käymään Hamn-Isenjassa. Mutta ilmeisesti emme jää tähän, koska minä ymmärrän tuo sillä tavalla, että tähän saa parkkeerata 280 kruunua päivä. No me ei tänne koko päiväksi jäähä. Ja toisella puolella on vain hotellin asiakkaille parkkipaikka. Niin mihinkähän täällä tämmöiset satunnaiset vierailijat saa pysäköjä? Olisi kiva käydä tuolla kävelemässä ja kattelemassa. Mutta en mä ala siitä kyllä 280 kruunua maksamaan, että mä käyn tuolla puoli tuntia kävelemässä. Tulimme kattelemaan Hamn-Isenjaa tästä suunnasta sitten. En minä tiedä, olisiko tuolla meille nyt niin kauhean paljon ollutkaan, jos siellä ei ole kuin se hotelli ja ravintola eikä paljon mitään muuta. Niin voi olla, että se ei niin kuin meidän paikka olisi ollutkaan. Aivan upeat näkymät on tästä. Tämä on vaan tämmöinen pikkuinen pysäkkipaikka. Mutta siis ihan näköalapaikaksi merkitty. On kaunista. Jos tämä olisi isompi tämä parkki, niin voisi ihan pidemmäksikin aikaa lähteä seikkailemaan tuonne rannalle, mutta tämä on sen verran pikkuinen pysäkki, että ei ehkä kehtä. Nyt mennään tämmöiseen tunneliin. Tuosta on mennyt. On tehty tämmöinen hieno tunneli tilalle. Pakko ikkunan kiinni. Oliko 10 kilometriä jopa tämä tunneli? En minä näe. Oliko se mukaan? Oliko se kilometri? Siinä oli, vai oliko se kilometri? Mä en ole ihan varma nyt tämän tunnelin pituudesta. Siinä oli kyllä semmoinen kyltti, missä se luki, mutta minähän tietenkin värkkäsin kameraa päälle just silloin, kun se kyltti meni vilahti ohi, niin ei nyt jäänyt siitä sitten todisteaineista. Otetaan se, kun tullaan takaisinpäin. Koska ollaan menossa Gryllefjordiin. Sieltä pääsis kyllä Andeneesiin lautalla, joka houkuttelisi aivan älyttömästi, mutta se nyt ei kuulunut tämän reissun suunnitelmiin, vaan meillä on tarkoitus käydä tuolla toisessa suunnassa semmosia sota-aikaisia juttuja katsomassa. Ei tämä nyt 10 kilometriä kyllä ollut, ehkä kilometri. Ja tässä on nyt tämmöinen silta, eli tullaan, kylläpä häikäseen, tullaan siis Gryllefjordiin. Tai sitten ei, en minä tiedä missä me ollaan. Täällä on aikamoiset näkymät. Toiseen suuntaankin olisi ollut ihan hienot, mutta ei nyt just niinku kahta kättä ihminen omista. Katsotaan toiseen suuntaan, sitten tuonne toiselle päin. Meillä on aina nämä näkymät tästä vänkäri-ikkunasta. Ollaan Gryllefjordissa. Täällä on tämmönen hauska kivikäärme. Ollappa nyt maaleja, niin lisättäis tuohon omaa kivi. Kohtalaisen pitkäksi on käärme jo muotoutunut. Nyt jos olisi maalia, niin jostakin etsisin kiveen ja maalaisin tuonne käärmeen hännille meidän omaan kiveen. Katsotaanpa kuinka hieno se on. Nyt tulee kyllä mun varjo vähän eteen, mutta tämä on hieno. Ihan älyttömän hieno. Mistähän saisi vähän maaleja? Tuossa nyt on jo liimattu simpukoita yhteen kiveen kyllä. Ja kimalteita löytyy.
Ihan kauhean hieno kivikäärme. Mistähän me löydettäis vähän maalia, niin maalattais omaa kiviä tänne hännille. Häntänä on noin kaunis kivi tällä hetkellä. Onpa hieno. Täällä on tämmönen satama. Oispa mahtava päästä tuosta tommosella pikkuvennellä käymään semmonen vuonoajelu. Ei näytä huonolta tuohonkaan suuntaan. Tämä on täällä tämmöisessä vuonossa, joka oikeastaan ihan ympäröi nuo vuoret. Täältä pääsis tosiaan lautalla Andeneesiin, mutta se jäänee tällä reissulla vielä välistä ja tuota mennään sinne suunnille sitten toisella kertaa. Jännänähän loppuu, kun tuo tie, miltä se näyttää. Ei se loppunut. Se menee kuitenkin niin jyrkästi alaspäin, että melkein näyttää siltä, että se aina loppuu välillä tuo koko tie. Tultiin äsken melkoinen ylämäki ylöspäin. Ja nyt mennään siis alaspäin. On täällä melkoiset nämä näkymät. Käydään tuolla kylässä nimeltä Torsken. Ja sitten olisi tarkoitus jossain vaiheessa löytää jostakin joku semmonen kiva parkkis yöpaikaksi. Huomenna voisi olla se päivä, kun mennään katsomaan punkkereita ja jonkunnäköisiä sodan aikaisia juttuja tuolla yhdessä paikassa, mutta saa nyt nähdä, miten nämä meidän suunnitelmat taas pitää paikkansa. Sitä ei tiedä, mistä me itsemme löydetään. 4 päivän päästä tähän aikaan pitäisi olla hyvinkin jo menossa kotiin. Mut siihen asti seikkaillaan vielä ja katsotaan, minkälaiset suunnitelmat pitää ja minkälaiset ei. Tuolla on ainakin siisti ranta, näyttäisi olevan tuolla toisella rannalla, mutta sinne ei varmaan mene mitään tietä. Tarttis osata norjaa, niin voisi joltakin veneenomistajalta yrittää keskustella semmoisen veneretken tuonne johonkin. Semmoinen olisi aika hieno. Taisin kyllä jo sanoa sen kerran. Tämmönen tie on siis Torskeniin. Katsotaan, mitä löytyy Torskenista. Torsken on kaunis paikka ja kuuma tällä kelillä. Tää on semmosessa notkossa täällä vuorten keskellä, että tähän ei tuule ihan yhtään. Tossa oli tommonen Senja by Heart juttu ja Senja Fjord Camp, toi kämpperialue. Mutta ravintola oli kiinni, juuri kun käytiin, olisi auennut vasta 3 tunnin päästä, niin eipä meneeksi ihan ottaa. Lähdetään katteleen, mihin päädytään. Kaunis ja idyllinen pikkukylähän tämä on. Minä olisin ehkä halunnut päästä tuonne rantaan jollakin opilla. Mutta kaikki tuommoiset pistotiet tuonne rantaan menee jonkun pihaan, niin en minä nyt sinne viitin lähteä tunkeilemaan. Me lähdetään etsimään joku muu ranta. Jostain muualta. Nämä on kyllä jotenkin hirveän sympaattisia, nämä norjalaiset pienet kylät. Mutta musta niin tuntuu, että tämäkin kylä, niin onkohan täällä yhtään ruokakauppaa, en ole tutustunut, mutta ei täällä ihan älyttömästi mitään ole. Että semmoista rauhallista rantalomaa täällä voisi kyllä viettää. Tuossa oli tuossa Senja Fjord Campillä tosi iso ja niin kuin hyvännäköinen paikka sillä lailla olla, mutta kuuma olisi tullut, kun se oli suoraan niin kuin paahteessa tuossa. Tuolla on joku hieno suihkulähde tuolla keskellä vuonoa. Voisi kuvitella, että täällä jossakin joku rantapaikkakin olisi, mutta en mä nyt ole löytänyt vielä semmoista millään opilla. Voisi tietenkin käydä ajelemassa tuolla pitemmällä tässä niin kylää pitkin, mutta saakohan tänne ensin niin kuin ajella. Kyllä sinne joku auto menee, mutta... Ja tässä on ilmeisestikin joku putiikki. Lähikauppa se sanoi olevansa. Tää on ihan mielettömän kiva paikka. Toki niin kuin kaupat ja kaikkihan on Norjassa sunnuntaina kiinni ja tänään on sunnuntai, niin emme mihinkään kauppaankaan päästä. Mutta sen suhteen ei hätää, ruokaa piisaa takakontissa vielä toistaiseksi. Meidän kylmälaukun johto pitää muistaa panna aina paikalleen, kun lähdetään
ajelemaan, että se pysyy kylmänä. Mutta tuota niin, niin tämmönen on Torskenin pieni kylä. Jos haluaa rauhalliselle lomalle, niin tänne kannattaa tulla. Tässä on joku parkkipaikka, pääsisikö tästä rantaa, en tiedä. Ei mene minkäännäköistä polkua sinne kyllä. Niin, tämmönen rauhallinen pikkukylä, jossa on ravintolakin, mutta se on kello 14-17 kiinni. Niin sillä välillä ei pääse ravintola ruokailemaan. Musta tuntuu, että me ollaan nähty Torsken. Ja sieltä joku paikallinen nosteli kättä ja moikkasi meille. Minusta tuntuu, että Torsken on nyt aika lailla nähty. Eikä auta kuin lähteä etenemään. Tuolla on kuin Arctic Filet. Sieltä epäilemättä voisi olla tuoretta kalla. Tai ainakin ne toimittaa sitä johonkin. Mutta me käännetään nyt kyllä pois ja lähdetään takaisin päin. Oli vielä täällä tavallaan tien päässä. Tämmönen levähdyspaikka, missä on grilli ja kaikki. Komiat maisemat. Ja tästä lähtee pari patikkaa tuonne. Menisikö liian se 30 kilometrin lenkki jopa ihan tuonne asti, enpä tiedä. Me ei nyt kuitenkaan lähdetä eilisen jälkeen kiipeilemään mihinkään. Nyt tulee niin söpö pieni tunneli, että ei mitään tolokkua. Onneksi tämä ei ole tämän niinkö pitempi, kun tämä on näin kapia. Kivasti kaksikätistä toimintaa. Toisella kädellä valokuvia, toisella kädellä videota. Tämä on tämmönen multitaskaaja. Täällä ajellaan täällä vuoristossa pois Torskenista ja hoksatte, että tossa menee niinku valot. Eli onko siellä nyt sitten joku valaistu latu tai jotakin. Ei oo ihme, että norjalaiset hiihtäjät on hyvässä kunnossa, kun ne tämmöisissä maisemissa ja maastoissa treenailee. Näissä mäissä kyllä varmasti kunto kohisten nousee. Taas mennään tämmöstä vuoristotietä tällä kertaa alaspäin. Maisemat on melkoiset. Kovin monta tämmöstä reissua ei kyllä uskalla tehdä ennen. Näissä auton jarrut aika kovin. Jarrut huutaa punaisena. Mutta on komiat maisemat. Taas mennään tommoseen neulan silmäkurviin. Aikamoiset maisemat on tuolla. Taitaan pysähtyä tähän vähän valokuvailemaan. Tulee asuntoauto vastaankin, niin kierretään täältä. Ja pistetään auton nokka toho hetkeksi. En tiedä, onko se sallittua, mutta tehdään kuitenkin niin. Koska maisemat tästä voi olla melkoiset. Siinä on Kryllefjordin silta ja tunneli ylhäältä päin. Tuonne ollaan menossa. Ensin pitää muutama kurvi vielä tuosta selvittää. Ja onhan nämä hienot nämä maisemat. Lähdetäänpä jatkamaan. Ja taas mennään alaspäin. Tämä on aika hurjan näköistä hommaa. Ja tässä just ihmeteltiin yhdessä isännän kanssa, että nämä norjalaiset ajaa täällä ihan käsittämätöntä kyytiä. Siis minua pelottaisi vetästä tästä niinku ihan yhtään tämän lujempaa. Kun mulla pelottaisi se, että sitten kun mä tonne kurviin hiljennän, niin jarrut ei piäkään. Niin tekee mieli niin kuin pitää se vauhti mahdollisimman maltillisena. Mutta eikö nämä norjalaiset pahtaa aivan kauhea kyytiä? Mä en tiedä, huoltaako ne jarrunsa joka kerta, kun ne pihasta lähtee. Ja siis muutenkin, ei pelkästään tässä, vaan ihan siis muutenkin. Niin ihan älytöntä kyytiä pahtavat autoillansa. Sitten tämä on vielä niin kaponen, että häjiin tuskin mahtuu kaksi
niinku autoa tähän rinnakkaan tähän tielle. Eli joka kerta kun tulee joku vastaan, niin pitää niinku keskittyä niinku esimerkiksi nyt. Näitä on välillä tällain levennetty näitä teitä, että mahtuu. Mutta välillä on kyllä sitten niin tuota kapousta, että ei niinku penkka pölisee, kun tulee auto vastaan. Vähän meinaa rymmyyttääkin. Mutta jos tää tuntuu tältä, niin mun pitää ehkä muutama vuosi vielä asennoitua sitä Trollstigenia ajatellen. Onneksi on tuo kuljetuspäällikkö. En tiedä mitä tästä tuli, jos pitäisi itse ajaa. Kilometri se oli, eikä 10, kun mä sanoin tuosta tunnelista. Nyt mennään siis tätä siltaa pitkin tunneliin ja mä lupasin, että tässä kohtaa katsotaan tuohon suuntaan sitten, koska katsottiin tunnelissa tuonne toiseen suuntaan. Ja tuolla on tommonen vuonon pohjukka. Kivan näköistähän se on tuollakin. Käsittää, kuin tuo on kirkasta tuo vesi. Jos olisi parempi näkö kuin mulla, niin pystyisi laskemaan nuo kiveet tuolta pohjasta. Tuossa tuota sillan alla pyörteilee vesi. Ei ehkä yhtä selvästi kuin jossain Saltstraumenilla, mutta semmoisia pieniä selkeitä pyörteitä sillä on. Tämäkin on varmaan joku vuorovesivirtauskohta. Tarttis varmaan kartasta katsoa, että minkä näköinen vesihommeli tämä on. Mutta virtaa se kuitenkin tuonne merelle päin. Nämä alkaa nyt olla meidän viimeiset näkymät tuonne länteen merelle. Lähdetään tavallaan niin kuin sitten itää kohti jo menemään. Kyllä siellä rannassa ollaan vielä muutamassa paikassa. Mutta nyt on niinku se kaikista läntisin piste varmaan jo käyty. Ehkä tänne pitää tulla vielä takaisin. Tälle mutkalle ei, missä nyt ollaan, eli tänne Kryllefjordin suunnille, niin ei tarvitse tulla. Hamnisen ja Kryllefjord ja Torsken on nähty. Se riittää. Tuolla on Huusfjellet. Siellä kiipeiltiin eilen. Se oli hieno paikka. Ja se Skalandin kämpingi. Sinne voidaan mennä toistekin, mutta tälle nurkalle ei tarvi varmaan enää toiste tulla. Hienoahan tämä on minä sillä, mutta tämä on nyt nähty.